Toronto. Ihan lisäbileet, sisäfilet, neiti sulle mitä ihme. Paukutan niin paljon palleja, tarvii lisää kivet. Lisää mimmei, hae ne mukaan ja bitch mä oon malli, hae se kuvaaja. Kutsi sitä luiska tätä, niin kännissä muista tätä. Teeten kännissä läpällä niinku päällä hällä väliä. Vähän väritän, puhun päähän läpi ja siitä vähät välitän. Ja hyvä oma tunto vielä sattu mukaan. Ja pirun komme ympärille ei kattu muna. Näin ne hommat skulaa, katso metsi rulaa. Kasarin komin hitti tuote ku bulla tuva muka. Mut ei niin jos sulla se vaihe 6. Niin sit tehtiin toisen reijän ku Tiger Woods. Spekti, mä oon niin hysteerisen kova, et mistäs me sullekin saatais omaa. Tää on mulle lomaa ja se on somaa, et vaikka sä kuinka yrität, niin sä et pysty samaan. Totta kai mä oon ylimielinen, mä oon ylivoimanen, sä oot ylipainoinen poikanen. Näiden MC:den rinnan mä oon Kafka. Rose, kläppäri on mun safka. Mä oon välillä itekin vähän ihmeissäni. Miten joku voi olla niin hyvä kuin Danny? Massa on viitteitä, mut siitä ei varmaan epäselvää, et kuka on siistei. Mä oon siis Silva, hyvä loppuelämää JJ. Kattoo teit, niin paljon JJ.